Moni sometoimisto osaa myydä tosi hyvin TikTokia, mutta niillä ei oikeasti ole käytännön käsitystä, että miten tehdä lyhyt video, jota ihmiset oikeasti haluaisi katsoa. Klassinen tilanne. Kerrotaan asiakkaalle viraaleista trendeistä ja nuorten tavoittamisesta, mut sit mennään ja tehdään minuutin mittainen mainospätkä, jota katsotaan keskimäärin 3 sekuntia. Tää on oikea esimerkki meidän nykyisen asiakkaan vanhan kumppanin tekemä video. 150 000 näyttökertaa, joista kaikki on ostettuja. Numerot näyttää kyllä raportissa kivalta, mutta mikä on videoiden todellinen vaikutus? 0, koska juuri kukaan ei katsonut videosta edes 10%. Mainosbudjetilla voi ostaa lisää numeroita, mutta ei katsojan huomiota. Jos tavoitteena oli tehdä brändi tunnetuksi nuorelle yleisölle TikTokissa, mutta sit katsojat skippaa minuutin videon 2 sekuntin kohdalla, ratkaisu ei ole ostaa lisää näyttökertoja, vaan yksinkertaisesti tehdä parempaa sisältöä. Hyvä video ei vaadi tekohengitystä, se löytää yleisönsä itse. Ja kun video toimii orgaanisesti, mainosbudjetilla voidaan moninkertaistaa sen tulokset. Mut huono video ei muutu hyväksi sillä, että se pakotetaan miljoonan ihmisen fiiriin. Jos sä haluat tehdä sisältöä, joka oikeasti jää ihmisten mieleen, niin unohda raporttien luvut ja opettele tekemään sisältöä, joka aidosti kiinnostaa ihmisiä. Algoritmi toimii vain yhdellä polttoaineella, katsojan mielenkiinnolla.